kartta vähän sitten ja lihat siihen. Mitä se miu? No et kumminkaan yhtä voi kuin mitä mykään. Mä haluan tässä kieliä. Siinä merkkiä konsekseen. Mika, on se on puolesta, niin Airsoft-keikasta, mitä ollaan Joonin kanssa teille puuhastelemassa. Ja otin tuossa vähän kalustoa mukaan ja voidaan vähän niitä tässä kateella, että minkälaisilla vehkeillä sitten lähdetään leikiskelemään. Ja sitten sen jälkeen, kun siihen on syvennytty, pikkasen tuossa havaitu, että mitä lähdetään tekemään, niin sitten siirrytään tuonne maastoon ja siellä maastossa on sitten tämmöinen pieni geokätköleikki. Eli siellä on kummallekin ryhmälle annetaan tuosta sitten tuommoiset telamiinat, katsotaan, että miten ne laitetaan toimintakuntoon ja asetetaan ne telamiinat tuonne maahan.
Olette jo varmaan osaa tuttuja jo viime kertaa, mutta vahingossakaan. Koska siellä on asutusta takana. Ja se kuula menee sitten jonkun talon katosta läpi ja ihan leikä päivänä. Tänne ei kysy, että kuka se oli. Tähän. Ja ruupi hait. Lähitään. Hyvä. Sitten kun autoruutta siellä varmasti. Panna vipas. Rekvisiitta on täydellinen. Hyvyyttä, olet se piilomaa. Mitä voin pamauttaa? Kuule Kyllönen, otappa tuo peitto sieltä, niin minä otan tämän tästä. Huomenta. Mustikin on niin energinen. Niin, musti voi hyvin.